Roomalaiskirja 12. luku. Niin minä Jumalan armahtavan laupoiden kautta kehoitan teitä, veljet, antamaan ruuminne eläväksi, pyhäksi, Jumalalle odolliseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Älkääkä mukautuko tämä maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Sillä sen armon kautta, mikä minulle on annettu, minä sanon teille jokaiselle, ettei ei tule ajatella itsestänsä enempää kuin ajatella sopii, vaan ajatella kohtuullisesti. Sen uskon määrän mukaan, minkä Jumala on kullekin suonut. Sillä niin kuin meillä yhdessä ruumiissa on monta jäsentä, mutta kaikilla jäsenillä ei ole sama tehtävä, niin me, vaikka meitä on monta, Olemme yksi ruumis Kristuksessa, mutta itse kukin olemme toistemme jäseniä. Ja meillä on erilaisia armolahjoja sen armon mukaan, mikä meille on annettu. Jos jollakin on profetoimisen lahja, käyttäkö sitä sen mukaan, kuin hänellä uskoa on. Jos virka, pitäkö virastaa vaarin. Jos joku opettaa, olkoon uskollinen opettamisessaan. Jos kehottaa, niin kehottamisessaan. Joka antaa, antakoon vakaasta sydämestä. Joka on johtaja, johtakoon toimellisesti. Joka laupeutta harjoittaa, tehköön sen iloiten. Olkoon rakkausvilpiten. Kammokaa pahaa. Riippukaa hyvässä kiinni. Olkaa veljellisessä rakkaudessa hellä sydämiset toisianne kohtaan. Toinen toisenne kunnioittamisessa kilpailkaa keskenänne. Älkää harrastuksessanne, olko veltot. Olkaa hengessä palavat, palvelkaa Herraa. Olkaa toivossa iloiset, ahdistuksessa kärsivälliset, rukouksessa kestävät. Pitäkää pyhien tarpeet ominanne, harrastakaa vieraan varaisuutta. Siunatkaa vainoijanne, siunatkaa, älkääkä kirotko. Iloitkaa iloitsevien kanssa, itkekää itkevien kanssa. Olkaa keskenänne mieliset. Älkää korkeita mieltelkö, vaan tyytykää alhaisiin oloihin. Älkää olko itse mielestänne viisaita. Älkää kenellekään pahaa pahalla kostako. Ahkeroikaa sitä, mikä on hyvää kaikkien ihmisten edessä. Jos mahdollista on, ja mikäli teistä riippuu, eläkää rauhassa kaikkien ihmisten kanssa. Älkää itse kostako, rakkaani, vaan antakaa sijaa Jumalan vihalle, sillä kirjoitettu on, minun on kosto, minä olen maksava, sanoo Herra. Vaan jos vihomiehellesi on nälkä, ruoki häntä, jos hänellä on jano, juota häntä, sillä näin tehden, sinä kokoat tulisia hiiliä hänen päänsä päälle. Älä anna pahan itseäsi voittaa, vaan voita sinä paha hyvällä. Roomalaiskirje, 13. luku. Jokainen olkoon alamainen sille esivallalle, jonka vallan alla hän on. Sillä ei ole esivaltaa muutoin kuin Jumalalta. Ne, jotka ovat, ovat Jumalan asettamat. Sen tähden, joka asettuu esivaltaa vastaan, se nousee Jumalan säätämystä vastaan, mutta ne, jotka nousevat vastaan, tuottavat itsellensä tuomion. Sillä hallitusmiehet eivät ole niiden pelkona, jotka tekevät hyvää, vaan niiden, jotka tekevät pahaa. Jos siis tahdot olla esivaltaa pelkäämättä, niin tee sitä, mikä hyvää on, ja sinä saat siltä kiitoksen. Sillä se on Jumalan palvelija sinulle hyväksi. Mutta jos pahaa teet, niin pelkää, sillä se ei miekkaa turhaan kanna, koska se on Jumalan palvelija, kostaja sen rankaisemiseksi, joka pahaa tekee. Siksi tulee olla alamainen, ei ainoastaan rangaistuksen tähden, vaan myös oman tunnon tähden. Sen tähden hän tee verojakin maksatte, Silloin he ovat Jumalan palvelusmiehiä ahkeroiden virassansa juuri sitä varten. Antakaa kaikille, mitä annettava on. Kenelle vero, sille vero. Kenelle tulli, sille tulli. Kenelle pelko, sille pelko. Kenelle kunnia, sille kunnia. Älkää olko kenellekään mitään velkaa, muuta kuin että toisia ne rakastatte. Sille, joka toistansa rakastaa, se on lain täyttänyt. Sillä nämä, Älä tee huorinnalla tapa, älä varasta, älä himoitse, ja mikä muu käsky tahansa, ne sisältävät kaikki tähän sanaan. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Rakkaus ei tee lähimmäiselle mitään pahaa. Sen tähden on rakkaus lain täyttymys. Ja tehkää tämä, koska tunnette tämän ajan, että joon hetki teidän unesta nousta, sillä pelastus on nyt meitä lähempänä kuin silloin, kun uskoon tulimme. Yö on pitkälle kulunut ja päivä on lähellä. Pankaamme sen tähden pois, pimeyden teot, ja pukeutukaamme valkeuden varustuksiin. Valtakaamme säädyllisesti, niin kuin päivällä, ei mässäyksissä ja juomingeissa, ei haureudessa ja irstaudessa, ei riidassa ja kateudessa, vaan pukekaa päällänne Herra Jeesus Kristus. Älkääkä niin pitäkö lihastanne huolta, että himot heräävät. Roomalaiskirje 14. luku. Heikko uskoista, hoivatkaa, rupeamatta väittelemään mielipiteistä. Toinen uskoo saavansa syödä kaikkia, mutta toinen, joka on heikko, syö vihanneksia. Joka syö, Älköön halveksiko sitä, joka ei syö. Ja joka ei syö, älköön tuomitko sitä, joka syö, sillä Jumala on ottanut hänet hoivaansa. Mikä sinä olet tuomitsemaan toisen palvelijaa? Oman isäntäsi edessä hän seisoo tai kaatuu, mutta hän on pysyvä pystyssä, sillä Herra on voimallinen hänet pystyssä pitämään. Toinen pitää yhden päivän toista parempana, toinen pitää kaikki päivät yhtä hyvinä. Kukin olkoon omassa mielessään täysin varma. Joka valikoi päiviä, se valikoi Herran tähden. Ja joka syö, se syö Herran tähden. Sillä hän kiittää Jumalaa. Ja joka ei syö, se on Herran tähden syömättä ja kiittää Jumalaa. Sillä ei kukaan meistä elä itsellensä. Eikä kukaan kuole itsellensä. Jos me elämme, niin elämme Herralle. Ja jos kuolemme, niin kuolemme Herralle. Sen tähden elimme tai kuolimme, niin me olemme Herran omat. Sillä sitä varten Kristus kuoli ja heräsi eloon, että hän olisi sekä kuolleiden että elävien Herra. Mutta sinä, minkä tähden sinä tuomiset väliäsi? Taika sinä toinen, minkä tähden sinä halveksit väliäsi? Sillä kaikki meidät asetetaan Jumalan tuomioistumen eteen. Sillä kirjoitettu on, Niin totta kuin minä elän, sanoo Herra. Minun edessäni pitää jokaisen polven notkistuman. Ja jokaisen kielen ylistämä Jumalaa. Niin on siis meidän jokaisen. Tehtävä Jumalalle tili itsestämme. Älkäämme siis enää toisiamme tuomitko, vaan päättäkää pikemmin olla panematta veljenne eteen loukkauskiveä tai langetusta. Minä tiedän ja olen varma Herrassa Jeesuksessa, ettei mikään ole epäpyhää itsessään, vaan ainoastaan sille, joka pitää jotakin epäpyhänä. Sille se on empäpyhää. Mutta jos veljesi tulee murheelliseksi ruokasi tähden, niin sinä et enää vailla rakkauden mukaan. Älä saata ruuallasi, turmioon sitä, jonka edestä Kristus on kuollut. Älkää siis antako sen hyvän, mikä teillä on, joutua herjättäväksi. Sillä ei Jumalan valtakunta ole syömistä ja juomista, vaan vannuskautta ja rauhaa ja iloa pyhässä hengessä joka tässä kohden palvelee Kristusta, se on Jumalalle otollinen ja ihmisille kelvollinen. Niin tavoitelkaamme siis sitä, mikä edistää rauhaa ja keskinäistä rakentumistamme. Älä ruuan tähden turmelle Jumalan työtä. Kaikki tosin on puhdasta, mutta sille ihmisille, joka syö, tuntuansa loukaten, se on pahaa. Hyvä on olla lihaa syömättä ja viiniä juomatta ja karttaa sitä, mistä veljesi loukkaantuu tai joutuu lankeemukseen tai heikoksi tulee. Pidä sinä itselläsi Jumalan edessä se usko, mikä sinulla on. Onnellinen on se, joka ei tuomitse itseään siitä, minkä hän oikeaksi havaitsee. Mutta joka epäröi ja kuitenkin syö, on tuomittu, koska se ei tapahdu uskosta, sillä kaikki, mikä ei ole uskosta, on syntiä. Romalaiskirje 15. luku. Mutta meidän vahvojen tulee kantaa heikkojen vajavaisuuksia, eikä elää itsellemme mieliksi. Olkoon kukin meistä lähimmäiselle mieliksi hänen parhaaksensa, että hän rakentuisi. Sillä ei Kristuskaan elänyt itsellensä mieliksi, vaan niin kuin kirjoitettu on. Niiden herjaukset, jotka sinua herjaavat, ovat sattuneet minuun sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu, on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Mutta kärsivällisyyden ja lohdutuksen Jumala suokoon teille, että olisitte yksimieliset keskenänne, Kristuksen Jeesuksen mielen mukaan, niin että te yksimielisesti ja yhdestä suusta ylistäisitte Jumalaa, ja meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen isää. Hoivatkaa sen tähden toinen toistanne, niin kuin Kristuskin on teidät hoivaan sauttanut Jumalan kunniaksi. Sillä minä sanon, että Kristus on tullut ympärileikattujen palvelijaksi Jumalan totuuden tähden, vahvistaaksensa isille annetut lupaukset. Mutta että pakanat Laupeuden tähden ovat ylistäneet Jumalaa, niin kuin kirjoitettu on. Sen tähden minä ylistän sinua pakanaiseassa ja veisaan kiitosta sinun nimellesi. Ja vielä on sanottu, riemuitkaa te pakanat hänen kansansa kanssa. Ja taas, kiittäkää Herraa kaikki pakanat ja ylistäkööt häntä kaikki kansat. Ja myös Esaias sanoo, on tuleva Iisain juurivesa, hän, joka nousee hallitsemaan pakanoita. Häneen pakanat panevat toivonsa. Mutta toivon Jumala, täyttäköön teidät kaikella ilolla ja rauhalla uskossa, niin että teillä olisi runsas toivo pyhän hengen voiman kautta. Veljeni, minä kyllä olen varma teistä, että te jo ilmankin olette täynnä hyvyyttä ja kaikkinaista tietoa, niin että myös kykenette neuvomaan toinen toistanne. Kuitenkin olen paikka jotenkin rohkeasti teille kirjoittanut. Uudestaan muistuttaakseni teille näitä asioita sen armon kautta, jonka Jumala on minulle antanut. Sitä varten, että minä olisin Kristuksen Jeesuksen palvelija pakanain keskuudessa, papillisesti toimittaakseni Jumalan evankeliumin palvelusta, niin että pakana kansoista tulisi otollinen ja pyhässä hengessä pyhitetty uhri. Minulla on siis keskaukseni Kristuksessa Jeesuksessa palvellessani Jumalaa, sillä minä en rohkene puhua mistään muusta kuin siitä, mitä Kristus, saattaakseen pakanat kuuliaisiksi, on minun kauttani vaikuttanut sanalla ja teolla, tunnustekojen ja ihmeiden voimalla, pyhän hengen voimalla, niin että minä Jerusalemista ja sen ympäristöstä alkaen Illyrikoniin saakka olen suorittanut Kristuksen evankeliumin julistamisen ja sillä tavoin, että olen pitänyt kunnianani olla julistamatta evankelimia siellä, missä Kristuksen nimi jo on mainittu, ette rakentaisi toisen laskemalle perustukselle, vaan niin kuin kirjoitettu on. Ne, joille ei ole julistettu hänestä, saavat hänet nähdä, ja jotka eivät ole kuulleet, ne ymmärtävät. Sen tähden olenkin niin usein ollut että tulemassa teidän tykönne, mutta koska minulla nyt ei enää ole tilaa näissä paikkakunnissa, ja kun jo monta vuotta olen halunnut tulla teidän tykönne, niin minä, jos milloin Espanjan matkustan, tulen luoksenne, sillä minä toivon sieltä kautta matkustaessani näkeväni teidät ja teidän avullanne pääsevän sinne, kunhan ensin olen vähän saanut iloita teidän seurastanne. Mutta nyt, minä matkustan Jerusalemiin viemään pyhille avustusta, sillä Makedonia ja Akaja ovat halunneet kerätä yhteisen lahjan niille Jerusalemin pyhille, jotka ovat köyhyydessä. Niin he ovat halunneet, ja he ovatkin sen heille velkaa, sillä jos pakanat ovat tulleet osalliseksi heidän hengellisistä aarteistaan, niin he puolestaan ovat velvolliset auttamaan heitä maallisilla. Kun olen tehtäväni suorittanut, ja heille tämän hedelmän perille vienyt, lähden teidän kauttanne Espanjaan, ja minä tiedän, että tullessani teidän tykönne, tulen Kristuksen täydellinen siunaus mukanani. Mutta minä kehoitan teitä, veljet, Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta ja hengen rakkauden kautta auttamaan minua taistelussani, rukoilemalla minun puolestani Jumalaa, että minä pelastuisin joutumasta Juudean uskottomien käsiin ja että Jerusalemia varten tuomani avustus olisi pyhille otollinen. Niin että minä, jos Jumala niin tahtoo, ilolla saapuisin teidän tykönne ja virkistyisin teidän seurastanne. Rauhan Jumala, olkoon kaikkien teidän kanssanne. Amen. Romalaiskirje 16. luku. Minä suljen teidän suosionne sisäremme Foiben, joka on Kenkrian seurakunnan palvelija, että otatte hänet vastaan Herrassa, niin kuin pyhien sopii, ja autatte häntä kaikessa, missä hän teitä tarvitsee, sillä hän on ollut monelle avuksi ja myöskin minulle. Tervehdys Priskalle ja Akulalle, työkumppaneilleni Kristuksessa Jeesuksessa, jotka minun henkeni puolesta ovat panneet oman kaulansa alttiiksi ja joita en ainoastaan minä kiitä, vaan myös kaikki pakanaiset seurakunnat. Ja seurakunnalle, joka kokoontuu heidän korissansa. Tervehdys epainetukselle rakkaalleni, joka on Aasian ensi hedelmä Kristukselle. Tervehdys Marjalle, joka on nähnyt paljon vaivaa teidän tähtenne. Tervehdys Andronniukselle ja Juniaalle, heimolaisilleni ja vankeustovereilleni, joilla on suuri arvo apostolien joukossa ja jotka jo ennen minua ovat olleet Kristuksessa. Tervehdys ampliatukselle rakkaalleni Herrassa. Tervehdys urpanukselle, meidän työtoverillemme Kristuksessa ja stagukselle rakkaalleni. Tervehdys apeleille, koetuksen kestäneelle Kristuksessa. Tervehdys Aristopuluksen perhekuntalaisille. Tervehdys Herodionille, heimolaiselleni. Tervehdys Narkissuksen perhekuntalaisille, jotka ovat Herrassa. Tervehdys Tryfainalle ja Tryfosalle, jotka ovat nähneet vaivaa Herrassa. Tervehdys Persikselle, rakkaalle sisarelle, joka on nähnyt paljon vaivaa Herrassa. Tervehdys Rufukselle, valitulle Herrassa ja hänen äidilleen, joka on kuin äiti minullekin. Tervehdys Asuntritukselle, Vlekonille, Hermeelle, patrupaalle, Hermaalle ja veljille, jotka ovat heidän kanssansa. Tervehdys Filologukselle ja Julialle, Nereukselle ja hänen sisarelleen ja Olumpaalle ja kaikille pyhille, jotka ovat heidän kanssansa. Tervehtikää toisianne pyhällä suunnannolla. Kaikki Kristuksen seurakunnat tervehtivät teitä. Mutta minä kehotan teitä, veljet, pitämään silmällä niitä, jotka saavat aikaan erimielisyyttä ja pahennusta vastoin sitä oppia, jonka te olette saaneet. Vetäytykää pois heistä, sillä sellaiset eivät palvele meidän Herraamme Kristusta, vaan omaa vatsaansa, ja he pettävät suloisilla sanoilla ja kauniilla puheilla vilpittömien sydämet. Onhan teidän kuuliaisuutenne tullut kaikkien tietoon. Sen tähden minä iloisen teistä, mutta minä tahtoisin teidän olevan viisaita hyvään, mutta taitamattomia pahaan ja rauhan Jumala on pian musertava saatanan teidän jalkojenne alle. Herramme Jeesuksen armo, olkoon teidän kanssanne. Teitä tervehtivät Timoteus, minun työtoverini, ja heimolaiseni Lukius, Jaason ja Sosipater. Minä, Tertius, joka olen kirjoittanut tämän kirjeen, sanon teille tervehdyksen Herrassa. Kaius ja minun koko seurakunnan antaja tervehtii teitä. Erastus, kaupungin rahain hoitaja ja veli tervehtivät teitä. Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, olkoon teidän kanssanne. Amen. Mutta hänen, joka voi teitä vahvistaa, minun evankeliumini ja Jeesuksen Kristuksen saarnan mukaan, sen ilmoitetun salaisuuden mukaan, joka kautta ikuisten aikojen on ollut ilmoittamatta, mutta joka nyt on julki ja profeetallisten kirjoitusten kautta iankaikkisen Jumalan käskystä tiettäväksi tehty kaikille kansoille uskon kuuliaisuuden aikaan saamiseksi. Jumalan ainoa viisaan olkoon kunnia Jeesuksen Kristuksen kautta aina ja iankaikkisesti. Amen.